Drag Race on nopea pyrähdys, näyttävä ja ennen kaikkea adrenaliinia nostava hetki kisailijalle sekä katsojille. Kaksi kerrallaan vastakkain määrätyn mittaisella radalla, talvella, lumella sekä kesällä sängellä. Kisailijat kisaa keskenään, kuka on nopein. Aikaerot on ainoastaan sadasosia, tuhannesosia, tasaista on ja reaktiokyky oltava huipussaan. Parasta tässä lajissa on kiihtyvyys lähdössä sekä kova loppunopeus. Radalla nähdään tasaisia skaboja ja varikolla aina hyvä henki ja yhteisö. Drag Race on semmoinen laji, että kun kipinä iskee, niin se ei kyllä sammu. Tervetuloa kisailemaan, toivottaa Snowdragin.